Sami! Moi! Moi taas! Moi joo tyttö! Moi taas! Siinä pieni kipitteli ja hyvä tyttö! Oi että! Hyvä! Hieno tyttö! Kuka te on niin hieno tyttö? Moi! Tänne mennään! Oi! Ihana! Siellä on Maisa. Siinä on Sami. Niin sinä. Hyvä tyttö. Oi. Mennään vaan. Hyvä tyttö. Mennään vaan. Oi, kun se kipittää. No niin, eikä siinä ollut kipitystä tarpeeksi.